No niin, ja oikein hyvää iltapäivää, aamua, ihan mitä tahansa teillä tekee, niin nyt toisten taas VL-palkintojen aika. Ja nyt meillä on viimeinkin 11 voiton VL-palkintojen aika, niin kuin edes. Mä oon sitä mieltä edelleen, että jos mulla olisi edes jonkinnäköinen joukkue, mitä pystyisi joukkueeksi kutsua, niin mä pystyisin kyllä haastamaan sitä 14 ihan niin kuin tosta noin vaan. Pelasin taas mun mielestä omasta mielestä todella hyvin, mutta jos katsotaan tätä mun joukkuetta, niin mä veikkaan, että aika moni kyllä samaistuu siihen, että ei voi kyllä ainakaan syyttää siitä, että kauhean meta olisi. Ja hyvin hädässä on kyllä Digne ja Trippier, jos sieltä jotain Salaheita tai Haalandia sun muita tai ketä tahansa hyviä dempeleitä sun muita tulee. Ja sitten taas samoin, jos vastustajalla jotain Militaa tai Van Dijkia, niin Callum Wilson aivan säkki, siis tää on niin säkki kuin ollaan ja voi, mutta kun ei ole mitään muuta mitä käyttää. Mutta viikonlopun MVP:t, kuten joka viikonloppu, Diaby ja Lehmann ja Blanc. Blanc aivan älytön, siis jos mietitte vielä, että kannattaako tehdä vai ei, niin suosittelen kyllä tekemään. Tää äijä kyllä katkoo niin kuin olla pitkillä jaloilla kyllä ihan älyttömästi. Mutta Diaby ihan älyttömän kova. Mä en ihan näistä mun pelaajien statseista osaa sanoa, että kuinka monta peliä on oikeasti pelannut, koska mä oon tällä joukkueella aika tiltissä pelannut monesti, että jos ei rivalsissakin mä oon saattanut jostain 30 pelistä lähteä menee niin kuin ekan 10 minuutin aikana pelkästään, kun mä en, niin kuin, jos mä päästän yhteen nollaan tai jotain, kun mä oon koettanut voittoja saada jossain muutama tunti ennen kuin rivalspalkinnot tulee. Mutta 51 maali, 49 syöttöä, ja mikä on harvinaista mun joukkueelle, niin tosiaan laita hyökkäjät saa todella paljon maaleja, kun yleisesti mun joukkueessa, kuten Lehmannillakin nähdään, niin 178,83 maali, 44 syöttöä, ja kaksi syytä siihen, että miksi mun laitahyökkäjällä on niin paljon maaleja. Ensimmäinen syy on se, että toi Callum Wilson on niin järkyttävä, että sille ei edes kannata syöttää. Ja toinen syy on se, että tämä meikäläisen metan rikkova bugi, mistä mä videon tein, jos joku ei ole nähnyt sitä, niin käykää katsomassa. Metan rikkova bugimaali, niin se on kaikista helpointa laitahyökkäjillä, joten sen takia siitäkin tulee. Mutta Callum Wilson, 111 peli, 89 maali, 37 syöttöä. Ja joo, toi ei nyt niin pahalta näytä tommosena, mutta mun mielestä tässä oli jotain muutama squad battle pelattuna, missä piti jotain, kun mä tein noita evoluutioita, niin siitä se saa jonkinlainen maaleja. Ja yleisesti mun strikerilla on yleensä ainakin se puolitoista kertaa sen pelimäärän niitä maaleja, joten todella alisuorittaa ja siis tupla kolmen tähän ja niin kuin hyi saakeli, tää on kammottava lappu. Mutta se siitä höpinästä, mennään katsoa palkinnot, ja josko viimeinkin tulisi näistä palkinnoista joku jotain muuta kuin pelkkiä 86 niin kuin, tai 86 isompaa tulisi, ja mä lähden tätä valoa, anteeksi, mä käsken videon tässä näin, mutta tuo valo oli liian kirkas, meikäläinen oli ihan niin kuin haamuna tuossa noin teidän näytöllä. Mutta joo, kolme kappaletta, 1/4, 8 plus Rare Gold Players pikkejä, ja juman kautta ihan oikeasti, nyt 87. 87 on se, mitä me lähdetään hakemaan, ja kaikki muu SPC-kamaa, sitä kaivataan, mutta ensimmäinen, sieltä tulee 88, Joshua Kimmich, hei, come on, nää palkinnot tähän mennessä jo tuplavee tähän mennessä. Toinen pikki, joku spessulappu olisi kiva. Sit palataan tähän normaaliin. Ja vielä viimeinen pikki, come on, oi joku spessulappu, miten ois? No. Lionel Messi, tästä on tullut ainakin ihan hyvä vaihtopelaaja meikäläiselle, 90, sehän kelpaa, ja Lionel Messi, tässähän nyt olisi kyllä tietenkin pienen räntin paikka tällä hetkellä näistä viime päivän uutisista, mitä tässä on tullut Messiin liittyen, mutta jätetään se myöhemmälle. Ja sitten täällä olisi vielä 50K-paketti, Ultimate-paketti ja 85X2. Otetaan tosta 50K-paketti ensin. Tuleeko täältä mitään ihmeellistä? Ranska, right wing. Oh, come on! Ja tupla walkout ja Ödegaard siellä vielä päällä. Mä en tiedä, onko Dembélellä hintaa vielä kuinka paljon. Mä luulisin, että tällä kyllä on edelleen. 150 tonnia sulle ja vähän alle. Come on! Viimeinkin! Mun pakkotuki alkaa kääntymään. Tätä on odotettu kuin kuuta nousevaa. Siis nämä mun paketit on ollut niin hirveitä tähän mennessä, että mun paras, niin kuin, mitä mä jotain 120 käyttänyt tähän peliin, kaikki VL pelannut, kaikki rivalsit pelannut, kaikki SPC tehnyt,
Ja mun pökäs nostu tähän mennessä on Fegland Mendy. Ihan oikeesti. Ja tokaks pökäs oli se Bruno Fernandes tyyli siinä ykköspakettinavauksessa, niin viimeinkin, come on! Nyt on hyvä. Messi ja Dembele tulee ja Dembele kyllä kelpaa ja Ödegaard siihen vielä kylkiäisenä. Tämä ei kauhean kallis ole, mutta maistuu. Ja tämä tuli vielä tästä huonoimmasta paketista, mikä tässä on. Mikä kyllä se meinaa sitä, että näistä muista paketeista ei mitään muuta tuu, mutta otetaan Ultimate-paketti ensin. Täältä ei näy spessua, kun tulee Englantiin. Right back, olisiko se moppi? Kyllähän se on moppi ja kyllähän tämäkin kelpaa meille. Otan oikein mielelläni. Ja sieltä tuli aika vielä tupla walkout Oberdorf. Siis mun ei pitäisi skipata näitä walkoutteja, koska mä en ajattele ollenkaan, että sieltä voisi tupla walkoutti tulla. Mutta siis Oberdorf, Alexander Arnold, nyt on tupla V palkinnut. Joe Gomez, tällä tuskin mitään hintaa enää joo, ei ole yhtään mitään, mutta ai että, oikein maukkaat palkinnot. Maistuu oikein hyvältä. Ja sitten vielä 85x2. Aina kun spessulappu vielä viimeiseksi. Ei ole spessulappua. Italia, GK, Donnarumma. Kyllä, Donnarumma. Mikä on 87 kokonaisuus. Mikä on meidän toinen pelaajanne? Flippaa se. Eikö sitä ole tupla? Eikö tämän pitäisi olla tupla? Ei vissiin. On se. Ja sieltä tulee Bernardo Silva, sen tunnistaa saman tien tuosta naamasta. On niin tunnistettava naamakaverilla. Ja 87 ja 88 kyllä kelpaa. Nämä palkinnot oli siis niin paljon pökemmat kuin mitkään mun aikaisemmat palkinnot aikaisemmin. Ai että vihdoinkin iloinen kattimies täällä palkintojen avauksessa. Viime aikoina on ollut kyllä vähän niin kuin negatiiviset fiilikset, mutta ehkä pikkuhiljaa saadaan tää klubi nousuun tästä näin ja jengi nousuun. Ai että, kyllä kelpaa. Mutta tosiaan, meikäläinen kyllä speedrunasta vielä ihan täysin, aloitin heti kun se aukesi. Ja pitäisi ilmeisesti sitä jatkossakin näin tehdä. Ja te tuskin olette, kun katsotte tätä videoa, niin tuskin olette kukaan pelannut tätä VL:ää. Mutta jos joku on pelannut VL:ää, niin sanokaa mitä saitte. Ja kaikille muille niin onnea noihin VL-palkintoihin sitten ikinä kun aloitattekaan tai lopetattekaan. Ja myöskin sitten onnea peleihin ja toivottavasti saatte mahdollisimman paljon ilmaisia voittoja ja tälleen näin. Mutta joo, kiitos katsomisesta ja hei hei!